맞춰. 맞아. 맞아. 맞춰봐야 뭐 하세요. Se syöni jonkun perkeleen katkarakun tuolta. Se oli herran siellä hytissä heilun, niin voiko koirat tulla merisairaaksi? No, no nähtävästi. Kato, ei ole kyllä hirveästi lähes kalalle tämä kaveri. Kyllä, mun menee koko päivä tässä. Ota vähän vettä, ota. Ei, ota vettä. Se on aika kylmä. Pitäisikö laittaa tota... Nää kaluus, näähän on ihan... No, mutta työnnät sinne alle. Työnnät sinne alle kaikki, mitä mahtuu. Mihin olette menossa? No, tuossa paikallinen mies lupasi vielä jollekin... Geiri. Suosikki paikalleen tuonne vuonon pohjaan. Että siellä on joku joki tuolla ihan vuonon pohjassa. Tuonne pitäisi nousta merirautua, meritaimenta ja lohta. Kysyttiin eilen, että tuleeko siellä tähän aikaan vuodesta kalansa? Of course. Of course. Varo, siinä on aika slipperiä. Hello. Hello, hello. Okay. Welcome. Hey. Thank you. Lyngen office to center. Thank you. We are going to fly fishing and yes. And some other. Yeah. We try to go inside bottom. We have a river inside here is calling bottom. Yeah. So yeah. Are we the last fly fisher? Man in here. Probably, yes. Okay, yes. This is off season. Okay, let's go. Men du må regulere farten etter meg, for jeg får ikke så god fart. Muistatko me oltiin tossa katoaipa silloin? Oltiin silloin... Oh, joo. Tossa taas se mulle silloin katkesi tikku, saatana. Niin, tikku katkesi. Noni. Takaisin ei ehkä päästä, kun tää on jäätyy umpeen tää koko. Mä oon lauta, miten hieno meistä. Nyt ollaan ihan tarun sormusten herrat maassa. Eikö oo? Oon voi. Mutta mulla on se Aragon, niin on se se... Joo, mä oon se... Klonkku. Klonkku. Sä olit kyllä aika klonkku tänään suikussa, mä oon. Ihan hobbitin meistä. No, ainakaan maisemien puolesta niin ei voi hienompi kyllä olla. Mutta koski on siis osin jäässä. Tästä näkee vähän kun paljon kattoa. No, heitetään siihen reenille. Just sit meidän. No, heitä sitten jään päältä. Mutta norjalaiset ei hirveästi arvosta merkkaria eli meritaimenta ja merirautua, joka taas meille on niinku olisi ihan huhu. Jos semmoisen saisi. Et sano, että ne aloittelee tuolta, mutta kyllä toi nyt oli niin matalalla toi vesi, että nähtiin jo silmälle, ettei siinä nyt. Niin. Mitä näytti siinä? Ettei siinä ollut yhtään. Hissu ratsassa jo. Vasemman puolen, mä katson sen oikean puolen. Kyllähän ne näkee sieltä. Tää on tällainen katkajäljitelmä. Ei kyllä, tässä kato numpukka päällä, kyllä tää uppoo. Onko sun pitäperhe olemassa? On, mulla on pitäperhe tuo. Mä oon näyttänyt sen tässä sarjassa mun pintapiirun heittelyyn. Lapinjärvelle. Mihin toi meni? Mitäs tekee?
löytin jotain sieltä. Siellä on se pintaperho nyt sille. Se valmistaa sen omista. No joo. Valmistat se pintaperhoa siellä? Joo, mä sidon tän pikkuperho. Katkajäljitelmä. Mulla on tää oma streameri. Kalajäljitelmä. Niin, katkajäljitelmä. Häh? Katkajäljitelmä. Joo, mutta me pitää sitouttaa vaan. Ah, okei. Okay. Heissä nyt viemään parhaat paikat. Tää pitää vaan täsmätä nyt. Mikä sulla he on? Mulla on sellainen kalajäljitelmä. Kala? Kalajäljitelmä. Joo, no mulla on se katja. Mä oot 1,5 metriä toi tapsi ja sit se tulee se, sen jälkeen tulee se tipetti silloin vielä 1,5 metriä. Se on niinku, mitä taitavampi kalastaja sen pidemmäksi se voi viedä. Sitä niinku... Häh? Ei mitään. No. Se sen parempi on niinku, että se kala ei sitä huomaa. Tämmönen kalastus. Pyräkalahto sopii meille vasta-aikaa kaikista parhaiten tämmöisessä. Tämmöisessä, että pystyy tämmöistä täsmäiskua vaan heittelemään. Kun ei takana paljon mitään puita, ei mene sinne. Eikä kaloja. Ei tarvitse irrotella. Mennis korpela, voi minua vaihtaa. Hissu. No. No tuijottaa mua ne lampaat. Joo, mut me vaan. Eikö mä vaihda just perhoa, en mä voi. Lopeta rukoilu ja me lähden menee. Mä lähetin Tommin tonne kattoon nimittäin. Tässä on nyt niitä kuuluisia norjalaisia villilampaita. Ja ne on siis ihan järjettömän vaarallisia eläimiä. Lähetin Tommin, koska ei Tommilla ole mitään menetettävää. Mulla on kuitenkin omainen odottamassa tuolla kämpillä. Niin Tommilla ei ole mitään menettävää. Tommi, älä rukoile enää. Me lähden menemään. Hei. Hei. Nyt tulee, hei Tommi. Tommi. Hei, kannattais nousta ylös. Tää. Kato nyt. Siellä on kaksi poikasta mukana. Ja se toi on uros toi. Lase näkee ihan järjettömän hieno. Siinä on nähty pari kalaa. Geiri näki siinä pari kalaa, mutta mä kyllä näen nyt yhtään niin tästä. Siis tänään vai? Tästä näkee niin ihan selkeästi tämän koko... Lapsuudessa. Miltä tuntuu? Täällä ihan hyvilleen. Mulla on tää uusi... Onkohan tää nyt sitä luotisiimaa? Se on sitä luotisiimaa. Se lentää paremmin. Niin kuin näkyy, kato, Tommillakin lentää, vaikka se on aloittelija, niin se lentää ihan paremmin. Mitä? Ei mitään.
No vittu. I said I saw two fish down there, and they used to come and Benito told me there. Yeah. They used to stay there, just waiting for food. Okay. So I think we change. Yeah. Always small flies here. This is a clinkhammer. A little bit green in it. Laita sinne. Okay, what is a good place? Yeah. Because there was one fish. Yeah, okay. I saw two fish down there, but yeah. I would go, you see where the grass is just there, where the river comes down there. Yeah. Yeah, and just behind there, it's possible to stand there. And you stay there and you throw your flies this way. This way? Yeah. Okay. I should show you. Okay. Tommi, nyt tuli ohjeita vähän. Mitä? Tuli vähän ohjeita. Se oritsi, mikä meillä on, siis toi katka, niin se on... There was one fish. Tossa oli yksi kala. Niin mikä katka? Niin katka, niin se katka on enemmänkin niinku keskikesällä. Se oranssi. Joo, tää on enemmän tämmönen niinku... Tää on niinku tämmönen... ötökkä. Pieni, helvetin pieni ötökkä. If you go down here. Okay. Tommy, use smaller flies. Smaller. Smaller. 10. 10, 12. Mä tuun tota... Mä rupes varpaita palata. Että mennään tuonne joen suulle, kun vesi nousee nyt, niin siellä on vähän enemmän vettä ja kala tulee sen nousuveden mukana. Eli mennään vielä kokeilemaan sieltä, koska tää on nyt niin matala. Ja... Toki jotain, muutamia kaloja tuolla nähtiin, mä en nähnyt, mutta joku oli nähnyt, ja... mutta pieniä. Mut hieno paikka, mutta mennään tuolta nyt vielä tuolta joen suulta kokeilemaan. Tämä on niin hieno paikka, että kyllä täällä jaksaa uskoa. Varmastihan tuolla on kalaa, mutta en tiedä. Hissulla on puussa kiinni tuolta. Eikö tarjota ilta sille, joka saa kalaa, saatana? Kyllä. Tommy, if you go more down, there is a rock in the middle of the river. If you go more down, you will see that rock. Mene sinne, joo. Siinä se pyörii vähän. Mene tähän, missä nämä kalat hyppää.
right. He has it. It's a sea trout. Yes. Meri taimen. Come on land, you too. Yeah. Just take it with you. Meri taimen. You just walk. Take the fish with you. Hey. Yes. That's good. Very nice fish as well. Small but nice. It's nice. Eka kala. Very good condition. It's really good. Okei, lasketaan kasvamaan. Tommi! Hyvä. Mikä, paljon se oli se ilta? Mitä? Goodbye and thank you. Joo, se oli mun ensimmäinen. Tai siis mä oon saanut joskus 3 harria, ihan pientä harria, mutta ensimmäinen meritaimen mitä on ikinä saanut, niin on niin toi. Pieni, mutta ensimmäinen kuitenkin perholla. Ja ylipäätään ensimmäinen meritaimen. Hyvä. Yes. Nyt mä saan Tommi saa maksaa illan. Tultiin takaisin tähän laiturille, mistä lähdettiin. Tämän meidän suuren salin kanssa ja Petri oli vähän toisessa suunnassa ja nyt täällä on sitten jotain muuta. Katsotaan kumpi veti pitemmän korin. Tässä on semmoinen about 30-35 kilon ruijanpallos. Mitä? Ei perä. Jaha. Meidän pitäisi kyllä kanssa tuommoista lähteä hakemaan. Näitä siis noita tommosia oikeasti siellä on. Joo. Ihan hirveä. Ei siinä. Mä käyn kokeilemassa. No joo. Joo. Hirviä mölli. Tämä tuli tuolla Stormin jikillä. Aha. Pikkusen. Näin. Oi vitsi. No nyt on nähty tuolla. Kyllä. Eikä heitetä nää perhovehkeet helvettiin. Ei tää perho oikein. Ei tää kyllä. Hirveä kala. Mut mulla on semmonen etien, että me saa isomman. Mitä? Jolla on semmonen etien, että... Mulla on semmonen etien, että sä oot turpaska. Nyt on muuten suurpäivä. Tuo ehkä meidän kalastusuran suurin päivä. Niin. Nyt on Petri, tuossa on varmaan meidän palasmestari auto. Kristian Keskitalo, Euroopan ehkä kovin ruijanpalaskalastaja ja mestari on pyydetty nyt apuun. Mä myös sanon teille, että tämä on yhden tärpin ja yhden kalan päivä. Joo, ja tänään kalastetaan pelkästään ruijanpallasta, joka saattaa kasvaa 300 kiloiseksi. Ei sitä pysty nostamaan veneeseen? Kyllä me sen nostamaan veneeseen. Mutta 140 kiloa? Joo, kyllä se tulee ylös. Porukalla sitten. Joo. Sitten jos me se kala saadaan, niin sitten se alkaa se sähläys. Kala kiinni! Ai. Kala kiinni, iso kala kiinni! Kelakaa ylös! Kelakaa ylös! Hei. Vittu! Nyt on muuten iso. Kuitenkin sen verran vääryyttä kokenut kalapaikoilla. Muiden leukimista ja valehtelua, että olisi kiva saada se valokuva. Viedä kotiin pakkasen semmonen 60 kilon palanen pallasta. Voita oma reissu osoitteessa reissumies.fi.